a.k.a. HTC. Taas alkoi jutut homokopista. Siis kun, no kaikki, jotka muu seuraa Instagramissa, niin tietää mikä on homokoppi. Se on iso slaikkari. Tosi iso. Ei oo 150 miljoonaa niinku pellillä. Mut joo, nyt vedetään 2020 Full Blast Glockille uusi tota GPX-jälki. Minä ja Trailbike Make siellä joudutaan luopumaan sitten kommeistamme siihen. Ja talvi meni todennäköisesti, niin ensi talve joudutaan odottaa sitten taas oikeasti niitä nopeita aikoja. Mutta tämä uhraus tehdään sen takia, että saadaan tämä meidän uusi vähäreijonen Segunin toimimaan. Kun siinä on ongelma se, että tämä uusi Segu, minkä nimi on Bugitilju Barf Boy, niin sen kun ajaa, niin se ottaa nopeamman ajan 2020lle, mitä 2020 oikeesti on. Ei käy päin. Joten, let's hit it. 40. Lumperilta saa 20. Alibabasta tulee 20. Ei mahdotettu mainos. Mulla aina lentää ne viaterit helvettiin noista. Oi joo, mutta sen saa laitettu aina takaisin. Noni. Kuulakärikynissä saa varaus. Niin totta. Noni, 2020 Full Blast Glock versio 3.0 nyt räkki. Joo. Mennään sillä easy biisiin. Eli ihan täysi. Hui! Mistä se muuten meni? Holy fuck! Toimi. Tulipas se hyvin silloin kun jäi aika. Sika nopea keli. Oh. Niin on. Toimii kyllä jäykkä perä. Kuunnelma. En tiedä mitä. Mä oon varmaan nähnyt jotain haarteen lunia viime päivät, kun tää tuntuu niin paljon hauskemmat kuin tää päri taas. No, kai se nyt tuntuu kun se on. Niin kai se nyt tuntuu kun se on. Niin. Joku omituinen tässä on. Voi olla toki, että mulla on toi VTP 2.6 Trail Bossi takana. Tough High Grip versio, niin siin tuo ihan hyvin konfidenssiä, kun ei tarkoita perää pelkää, että se räjähtää samalta kun se on kive. Nytkin on alle 2 paaria takana paineita ja kunnon jyskettä äsken, eikä niinku mitään. Ja vanha kunnon Hagnori sisällä, mikä omasta mielestä nyt on vähän niinku henkinen insertti siellä. Aika monta kumia sen kanssa räjäyttänyt. Aika huonossa kunnossakin siellä. Kieltämättä on kuin reikä juusto. Mut jää. Hardtail huuni. Steel is real. Hashtag sick Dave. Epic shite. Boy. FOMO päälle, kun se ei oo ajamassa ja kommi tohon. Joo, koita riuttaa. Tässä voisit oikeesti tulla koira ulko. Katsotaan nyt. Tää on kyllä täpärille paljon parempi kuin tänne röyhkä. Terve.
Sieltä tulee muutama perässä. Okei. Okay. Mutta pyörää tulossa. Tulkaa vaan sieltä tähän avoimeen. Ei täällä ole mitään liikennemerkkiä, että kun täällä väistää, että ketä väistää. Ei olekaan, sen takia. Ei mitään. Ai ruuhka-aika, mutta me tästä nyt selvitään. Kauhia ruuhka. Aika rohkeita oottekin. Jees. Kiitoksia teille. Me jatketaan. Takana tyhjä. Just pääsin mainosta. Tää oli se yläpeltihaaste, mikä muut jäi välistä silloin, kun... Joo, jätkä paikkaa, niin menee. Jäpä kävi Samulille näyttää. Kai se pitää todistella. Ylös mennä. Vai juurakkoista. Ei se... Jäässähän se on saakeli. Motherfucking kuulalaakeri. Turbolevo. Vahva veikkaus. Ei tuu ylös. Suti. Ei! Jalka kosketus. Jokalle mentävä uusiksi. Uusiksi. No mentävä uusiksi. Tää on niinku off limits. Tää on niinku hei off limits. Tämähän ei oo polku. Kapis? Kapisce? Kapis? Joo, ei näis yläbelttori hommis ei cheattaa mistä sallit. Attempt number two. Sähkömies ammatiltaan Kalle, sähköpyörällä, harrastuksena maastopyörällä. Ibit! Samaako? Samaako? Lähellä! Samaako? Samaako? Jäbä ois voinut mennä tosta niinku vasemmalta, jos me ei oltais oltu edes. Sulla ois vauhti riittänyt siihen. Elikkä? Joku sinne jäätävä metsä kävi. Niin siis siihen Pukitilju Barfboy loppulaskuun. Siihen vois Lapiolle tarvitsis paljon ottaa sitä maata, kun sä siihen kumpui. Missä kun se Riku laittoi niitä kuvia, kun se oli sen Tuukan kanssa jossain Hyvinkäällä hyppimässä? Siis Hyvinkään, siis on se vanha paippi siinä perherinteen vieressä metässä. Eihän se ollut se sama. Se oli se iso hynny. Jotain vanhoja. Ei, nyt se oli. Mut eikö siitä puuttunut nyt siitä vikasta se, mistä me hypittiin se? Ei, kun se on siinä aikaisemmin. Sehän on se ländi jo siinä kohtaa, missä se nokkaa vasta. Niin. Noni. Se hämäs vaan sit. Motherfuckers. Hei! Hittoo sit! Sigrude. Morjesta pöytään! Ja Samuel vauhella alas. Ei vain ne. Täällä on e-bike. Mä kävin vielä pyörähtää toi ylhäällä. Huomasit se. Vuodossa kun tapahtuu ihan selvä. Pikku sessi. Sessa, katsotaan tulee se. Jaa sun aavulle. Vittu, olisitte kuulla tänne ajolasit päin. Thank you.
Yeah! Vitsi toi on maake! Ole. Ah, mitä? Tää. Rakennetaan hyndä. Kato mikä pölli. Joo. No. Sano jos lipe. Ei lipe. Varpaita käteen. Saa hyvin pidettyä. Kiitos. Ei lipe, mut jos kaatuu, niin omiin sääriin. Nyt kaaduin. Toisin päin vai sinottain vai? Mä tulen mahdollisimman vähän. Siinä olisi aika hyvä startti. Olis. Siinä seuraavaa tästä. Niin on jätkäpiäis. Mä luulen, että niillä on silloin sopiva speksausryhmä, niin ne juttelee kaiken näköisesti. Benicio. Hyppää. Wow! Kalle, the man. Wow! Sitten tulee tenori Kolehmainen. Tenori! Juu! Lunta sataa. Niinku Frozen elokuvassa. Täällä vuorilla nää äkilliset lumimyrskyt on aika yleensä. Se on. Täällä topissa varsinkin. Keli hiipii sisään. Se on hyvä, että jävällä on säpäkki huulas. Ei mene liian totiseksi nää lauantai-sessarit. Ei. Juman kautta mikä keli no. Tuli. No niin. Olipas kova. Todella kova. Tykkään. Ihan fiiliksi. Nyt tuli kyllä aika miljardi. Veni ja Kalle lähti vetää, että venit veni ja meitsi tulee bugia ja mä tuun niitten väliin sieltä. Kalle hyppää tosta venitvenille. Metsi lähtee tulee tätä, niin sujahtaa mun eestä tosta, kun metsi tulee tänne. Vittu loppu akku just siinä saatana. Tulee ainakin 6 koiraulkoiluttaja vastaan. Pitäisikö laittaa tässä kommikilto silmiin? Pitäisikö laittaa kommikilto silmiin? Ei vain, ei oo. Nyt vaan fiilistellään, niin pomputetaan. Eli aivan täyttä. Aivan täyttä. Ylämäki hynnä. No, kova. Hyvä spaari.